Elikkä, tervepä täällä. Vihdoinkin tää mikki toimii. Odottakaapa hetki. Minulla kohtaa ilmanen versio Bandicamista. Älkää ihmetelkö, tää voi kestää vain 10 minuuttia. En oo varma, että kuinka pitkä uploadamisessa menee näin 10 minuuttia. Enkä oo varma, että kuuluuko nää peliäänet, mutta ei se kai haittaa. Oi, mikki kohta. Niin, luvaa heti ensimmäisen tämmönen kenttä kuin YOUB. Ja katsotaanpa mitä täältä tulee. Mä otan tän mikin tänne, minne se oikeesti myös kuuluukin. No, odottakaa hetki. Noniin, hieno saada tehty. Ja vaikkapa selviytyminen. Katsotaan. Mulla on ihan siis modeilla tykkään pelata, mulla on aika montakin modia. Ja tuun tekemään varmaan modjokeissa niin vaan parista modista, ei ehkä enempää. No, tässä on vähän samaa sykleet ja on sama tekstuuripaketti pois. Lagaapa paljon, kun toi Bandicam on päällä. No niin. Katsotaanpa. Me näköjään jouduttiin tämmöiselle tylsälle saarelle. Tossa on rautaa. Uskokaa pois, minä saatan saa ensimmäisen jakson, jos jakson pelata niin pitkään, niin minä saatan saa jopa Full Ironit tässä jaksossa. Mutta minä en ehkä tuu pelaamaan niin paljon tässä. Niin katsotaan nyt ensin, että löydääks me edes hyvän paikan, kun minä en tykkää tämmöstä mitästä. Ja spavnaa melkein aina tämmösen mitään, niin nyt riittää. Tässä on saa soittua taustalla. Vahvajärvi. No, tehdään heti puusta Venäjä lähdetään täältä himaan. Näkyykö täältä, kun hyvä FPS? Minecraftin FPS on 3.5 ja Bandicam on jotain 3.5. Nyt se on 70. 90. No, tää kuvan laatu on varmasti tosi huono. En oo ite jostain aikaisemmista kokemuksista tiedän, että se on huono, niin toivottavasti saatiin jotain selvää, mutta en voi lupailla mitään parhaimpia kuvasuhteita. Kuvan laatu. Toivotaan, että minun ääni edes kuuluu. Heti ensimmäisenä lähdetään pois. Crafting Double ei tarvi ottaa mukaan, kun tuskin nyt missään saarella olisi silleen, että ei olisi mitään puita, paitsi semmoisilla autiosaarilla. Lähdetään etsiä uutta maailmaa. Katon välillä kelloakin, että osaan lopettaa oikeassa ajassa. Joo, minulla on tyyminiä items, en nyt käytä sitä. Tuolla on tommonen, onko toi kunnollinen saari? Ei varmaan, toi on tommonen pikkusaari. Jop, pikkusaari. You are very little saar. Eiku you are very... Miekin on maailman parhaimpia englantia. That island is very small island. Jotenkin tolleen. Aika heikolla käy FPS. Aika ihmettelykö noissa taustalla olevassa äänistä, jos kuulette. Mutta FPS on aika huono, niin itsekin huomata, että on aika huono. Täällä on tämmönen saari. Täältä kai tulettava. Mä tykkäsin semmosista autioalueista, jossa olisi tavallista mettää. Ne olis mun lemppareita. Ja mun skinni todellakin on tämmönen.
Ja katsotaan nyt mihin muutetaan alkujaksossa. Tänään etsitään saari, jossa on ihan kunnollista aluetta mainoille tämmöstä. Löytyisi sellainen kunnollinen iso Islandi. No tää ei oo huijaamista, mutta mietin saaren ja jätetään toi vedet tuonne. Ja katsotaan löytyykö se saari mistään. Ok, muutetaan tänne saarelle. Mä en vaan jaksa tykkää veneilystä. Otetaan kostorangaistukset. Hiljaa pois. Ja minä huomasin heti ensimmäisenä. Noniin. Että äänet ei kuulunut. Vähän tein tommoista. Nyt taas FPS laskee aika raakoille rajoille ja katsotaan nyt. Otetaan Minecraftille vähän vähemmän FPS lähtiin. Käy kyllä aika heikoilla tän tietokoneen. Toi Bandicamin FPS. Tässä on muutenkin niin paljon modeja ja kaikkia tämmösiä tiedosteltua. Ai niin, ja mulla on vielä monsuunut päällä, eli monsuut päällä. Teurastetaanpa vaikka tästä välipalaksi yksi lehmä. Älä juokse pakoon nössö. Et sinä pakoon minulta pääse. Sinä kuolet joka tapauksessa. Sitten mulla olisi tiedänkin se uusin päivitys 1.8. Text tai no too many items. Mä en tykkää pelata uusilla päivityksillä. Mun mielestä ne menee liian uusiksi, paitsi et ei sille voi mitään. No, vitsikö tää hiiri lagaa silleen, että aina kun me painetaan hakkausnappiin, niin se välillä laittaa sillä napilla. Joku lagi. Varmaan kosketushäiriö. No sepä ei meidän pelaamista estä. Kumpi on hienompaa? No en tiedä. Tehdään ensimmäisenä crafting double. Minkä takia mulla on suomella tää kieli? Kuka täällä viimeksi pelasi? Mun kaverit. Tänä minulla oli tää, ja nyt näytän tätä minun texturepäkkiä, mutta tää toimii! Tää ennen näkyy vihreänä, tää lagi niinku ihan hirvittävästi. Kiva, että tää toimii niinku silleen jännästi. Noniin, siis mitä meidän piti tehdä? Tikkuja, niin. En minä sano, että meidän pitää tehdä tikkuja, mutta nyt tehdään. Ai niin. Vitsiko tää lagaa? Varmaan sielläkin lagaa. Ja päällä teille ei te ette näe kaikkia, mutta näette silleen pätkikäisenä. Ihan sen videon, mutta mie en voi sille enempää. Mulla on vähän huono pitää tietokone, jolla mie teen. Vaikka tää on Windows 8 tämmönen laatikokone, joka kuluttaa hirveän vähän sähköä ja tämmöstä, mutta tää ei oo ihan maailman paras pelikone. Kyllä tää toimii tää Minecraft tässä, mutta tää Bandicam ja tämä yhdessä, niin nää on aika huono yhdistelmä. Hetkinen. No toimiiks tää edes